Joo, tässä taas. Mä muistan sen sanonnan siitä, että yhteiskunnan arvo määrittyy sillä, miten se kohtelee heikompia niin kuin, yksilöitään siinä. Ja tässä yhden siinä vertauksessa, mitä mä näin, oli se, että miten kohdellaan vankeja. Tietysti osa vangeista voi olla aika karmeita tekoja tehnyt, joista syystä ne on joutunut vankilaan. Mutta silti nykyaikaisessa yhteiskunnassa pitäisi ainakin tietynlaiset arvot, että okei, me ei ruveta niin kuin tekemään heille mitä epämyyntä, vaan viedään niiden vapaus ja pidetään niitä neljän seinän sisällä, koska osa voi olla oikeasti vaarallisia kanssaihmisille. Ja sitten on myös rangaistaa niitä heidän tekosistaan sinänsä. Mutta Venäjällä on alkanut paljastua vähän karumpia tekoja sinänsä. Tässä tapauksessa venäläinen kansalaisjärjestö on saanut käsinsä niin kuin, no, yli 1000 videoita, joissa näkyy kidotusta venäläisissä vankiloissa sinänsä. Että aika iso vuoto ymmärtääkseni, ainakin näin kuvaillaan tässä vaiheessa, että tämä sokkeeraisi koko maata sinänsä. Eli tässä on aika rajuja väkivaltavideoita ja muita vastaavaa, jota on tapahtunut, ja kaikenlaista nöyryytystä ynnä muita vastaavaa tehty sinänsä. Eli tämä on ymmärtääkseni vuodettu Venäjän tiedustuspalvelun salaisista arkistoista ja on kuvattu, ainakin osa on vuosien 2018 ja 2020 välillä otettu. Eli tällaisia videoita on ilmennyt ja osa videoita on käytetty myös vankien pelotteluun sinänsä, että tämä on aika ikävä tilanne. Ja tällainen videot oli jo toimittanut joku valko-venäläinen entinen vanki- ja IT-asiantuntija, joka oli suorittanut vankeusrangaistuksensa sinänsä. Ja se oli onnistunut pääsemään vankilan tietokoneelle ja alkanut lähettää sitten videoita järjestölle tästä asiasta. Eli aika karua sinänsä. Eli pahoinpitelyä ja kidutusta ynnä kaikenlaista muuta aika karua metodia. Ja tämä jos on ollut ihan systemaattista ja laajaa tässä. Eli Venäjän viranomaiset tietää tämän asian ja on ajanut tätä eteenpäin. Saa nähdä, miten Venäjällä tässä menee, tämä virallinen Venäjä vastaa sinänsä aika virallisesti kai sinänsä, että joo, tutkitaan ja niin päin pois. Mutta tapahtuuko mitä? Mehän tiedetään jo, että siellä oppositioedustajia yritetään surmata tai pistää aika ikäviin vankilaoloihin sinänsä ihan valtion taholta, johon käytetään tiedustelupalvelujen ja armeijan resursseja. Tässä tapauksessa niin kuin oikeita hermomyrkkyjä sinänsä, joita on vain sotilaille käytössä. Tämähän on aika hauska sinänsä. Eli tässäkin tapauksessa kenties vankilaviranomaisia joitain laitetaan vastuuseen, mutta luultavasti mitään isompi systeemi jatkuu. Ja tämä on aika karua sinänsä, kun katsotaan, minkälaisia lakeja Venäjällä on. Että toisin sanoen sellaisista, no, jota ei nähdä Suomessa rikollisuutena tai länsimaissa sinänsä. Mutta tällä tavalla se kansa pidetään kurissa, koska sitä uhataan tällaisilla vankioloilla. Niin ei se nyt kovinkaan mukava tilanne ole. Ja tämähän on niin kuin aika karusti, viedään vertailu sinne Stalinin ajan hirmuhallintoihin, kulakeihin ja muihin vastaaviin. Sieltä löytyy aika karua metodia sinänsä. Ja valitettavasti näyttää siltä, että Venäjällä ei ole päästä eroon siitä vieläkään. Miettikää, vankeushoitojärjestelmä on edelleen niin kuin suurin piirtein Stalinin ajoilta. Ja enkä liioittele, että tämä olisi oikein tällainen tilanne. Ja sitten mietitään, minkälainen tällä on vaikutus yhteiskuntaa yleisesti. Kansalaiset pelkää, viranomaiset raaistuu ja valtionjohto pitää tästä kiinni, tällä uhkailee ja se kai osoittaa, mihin se pystyy, koska se on päättänyt hylätä sen perus, no, ihmisoikeudet ja muut vastaan. Ja tämä on kai sitten se tulos ja tämä tulee luultavasti jatkumaan. Niin kuin sanoin, ehkä ne laittaa jo teatteriesityksellisesti joitain vanginvartijoita tai muita, niin kuin, no, syntipukeeksi sinänsä, osa varmasti syyllistynytkin näihin rikollisiin, mutta tarpeeksi isokenkäiset, niin ne luultavasti kävelee pois tästä koko tilanteesta, eikä niitä rangaista. Eli halutaan varoittavaa esimerkkiä tehdä muille sellaisille. Eli tämä on aika karua tietoa. Ja tämä systeemi, no,
se haluaa laajentua, uhkailee muita Itä-Euroopan maita, no, puhumattakaan Keski-Aasiassa tai muissa, tosin nekään maat ei ole niin huippuja tässä vankeudenhoidossa, ainakin suomalaisilla standardeilla. Ei näytä hyvältä. Meillä on tällainen järjestelmä naapurissa. Joo. Se oli vaan tavallisia ihmisiä, tavallisia vankeja sinänsä. Ei mua, eikä, no tietenkin osa vangeista on niin kuin sellaisia, jotka oikeasti ansainnut rangaistuksessa, mutta koetettaisiin ainakin silti noudattaa jotain perusperiaatteita. Eristetään vaan ne muusta yhteiskunnasta, kunnes ne on ollut sen ajan, mitä on oikeuden mukaan määritelty. Tai sitten jos ne on erittäin vaarallisia, niin sitten on siellä lopuelämässä. Mutta koetetaan ainakin välttää niin kuin tämä ihmisyyden niin kuin menetys sinänsä. Mutta taitaa olla liikaa toivottu. Tässä kaikki. Jatko.